Joko se rengin paikka on täytetty? Petri. Ha? Oksosi? Huomaa. Kauhee jano ja vissu ja nälkä ja huh. Talvella mukavasti lämmittää rommi. Jumalan hylkäämä en ole. Se on vähän näkö hengittää. Mä oon sun renkinä tänään, olisiko sulla mulle mitään hommia? Jaa. Siinä olis paitaa, että... Oh. Ei sä rupeet juomaan vai? No mä... Tein tätä mun omaa työtäni ja sä rupeet hoitamaan tätä paitabisnestä nyt tässä. Ja sitten kyllähän noi kamat pitää saada tonne lavallekin jostain, että päästään keikka vetää. Mihin päin? Mennään tänne päästä. Sitten me voidaan sen jälkeen, kun sä oot saanut ne hommat tehtyä, niin me voidaan vaikka ihan vaan chillata ja juoda. Tänne. No niin, sinne vaan sisään. Mä näytän yhden malliksi tästä sulle. Vain nyt. Joo. Pillumagneettipaita ja reiniä, horroreiniä, niin tämähän sopii tähän renkihommaan. Niin kuin mun mielestä kaikki haluaisi olla pillumagneetteja periaatteessa. Se on semmonen niin kuin hieno ja hyvä juttu. Mun kaverit kaikki puhuu about samalla tyylillä, ettei se niin kuin mulle ole mikään niin kuin ihmeellinen tai erilainen. Ettei sitä nyt tarvi sitten kenenkään loukkaantua eikä suuttua ja eikä nyt mitään, että koko räppi ja riimien kirjoitus ja kaikki on niin sillain rikasta tavallaan, että kun on sanoja, ihan niin kuin perussanat ja sitten on vielä niin kuin slangisanoja ja on kaikkia kirosanoja ja kaikkia, niin miksei niitä niin kuin voi kaikkea käyttää. Totta kai pitää käyttää. Hirveä haloo siitä, että hui, nyt se kiroilee, niin kuin biisissä. Ulkomaalaista englanninkielistä musiikkia, kun kuuntelet, niin kyllähän niissä kiroillaan paljonkin. Sulla on korvat niin kuin turtana jo siitä niin kuin fuck, shit, bitch sanoista. Että se on vaan nyt, kun sen kuulee suomeksi, niin se on niin kuin jotenkin sellainen ihme haloo. Voit sä ottaa noin lasit pois? En mielellään. No voit sä kuitenkin ottaa ne lasit pois? Kurkataan. Kurkataan vähän. Siniset silmät. Kyllä. Ja valkoiset valkuaiset. Vielä toistaiseksi. Miks sä yllytät ryyppää? Yllytänkö mä ryyppäämään? Niin, yllytätkö se? En mä mielestäni yllytä ketään tekemään yhtään mitään. Noin on, se on... Hyvästi mun... selvä päivä. No, se on, jos siitä tykkää ja jos sä haluat tehdä itse sitä, niin sä voit tehdä sitä, mutta en mä yllytä ketään, että juokaa. Mä en niin kuin ymmärrä sitäkään, että mä oon niin kuin taiteilija, mä teen viihdettä, taidetta, niin senkö pitää niin kuin kasvattaa noitten kakarat, että mä saan vihaisia sähköposteja äideiltä tai isiltä, että vittu, se on niiden vanhempien tehtävä sanoa niille lapsille, että ei, tämä on pahasta, älä tee näin, oikein väärin, vasen oikea, vittu, opetan sille lapselle se. Pitäisikö sun musiikilla olla joku ikäraja? No siis, jos semmonen pystytään millään enää niin kuin tässä maailmassa niin pistään, niin miksei? Niin sä oot siis sinkku. Joo. Haaveileksä perheestä? No tällä hetkellä en, koska ei mulla ole aikaa semmoiseen. Ja jos... Katsotaan, tästä tuli nyt tämmönen. Se on siellä välissä. Ei se mitään. Niin en mä siis kerkiä siihen. Ja sitten kun mä oon semmonen kaikki tai ei mitään tyyppi, että sitten, että jos perustetaan perhekin, niin perustetaan sitten kunnolla, ettei olla semmosia niin kuin puolikkaita isiä. Hän
oot paljon fiksumpi jätkä kuin sun biisit on. No mutta biisit on biisejä. Tässä. Okei. Tämä on sulle 20 euroa. Jos näyttää tissit, niin 15 euroa sanoo Petri. Kuinka painavia tämä esimerkiksi? Onkohan tämä sulle liian painava? Hienosti meni. Oikein on saatanan painava. Tosi hyvää. Kaljaa. Kaljaa, joo. Kippis ja kulaus. Kippis. Tämä oli pitkä hörppi. Joo. Riittääkö muuten naisia sulla? Siis riittää. Varsinkin nyt tällään kiertueella kun ollaan, niin onhan tää nyt sillain aika hullua. No osaatko sanoa ei? Osaan. Siis pakkohan se on joskus sanoa eikin, koska on aikaisia lähtöjä ja niin. Lentoja ja pitkiä välimatkoja, niin ei aina voi juoda ja nussia, että joskus on pakko nukkuakin. Se on siis parempaa kuin kodin. No joo, konjakki kyllä, kun mä tykkään kaikista ruskeista, niin kun, mutta että... Tarvitsä tommosta? En mä kutsu. Tarvitsä tommosta ennen keikkaa? Tähän mä otan aina. Okay. Onnistuu kyllä selvinkin päin, ettei se mikään semmonen pakko saada on, mutta se on vaan nyt, jos nautiskellaan. Mitä sun postilaatikossa lukee? Ei Nykod. Laurila. Joo. Eli puhelinlaskut tulee Laurilalle. Kyllä. Nykod on taiteilijanimi. Taiteilijanimi, eli... Mistä se tulee? Petri on mun oikea nimi ja sitten mä niinku ajattelin, että Peter Nykod oli siihen aikaan, kun mä aloittelin tätä hommaa, niin oli semmonen aika paljon otsikoissa jostain, mä en muista. Mun mielestä se kuulostaa sillä lailla hyvälle. Joo. Se ei varmaan kuvaa enää, niin mä otan mä. Keikalle. Kippis ja kulaus. Kyllä. Hyvästi selvä päivä. Selvästi hyvä päivä.